kun Ruotsista, Hermanni. Ja Reaksa. Hei pödei. Kuulut se kuuluu, milloin? Joku oli löytänyt Toni Halmen ojasta. Niin mäkin luin siitä muuten jotain. Joo, mutta laitatko kävelee? Joo, lähetän Täällä nykyään on... Se oli kyllä tavoitti jostakin tämmöisestä ojasta täällä. Ei, hei. Jätti mitä myös näin. No. Mitä vittu? Mitäs näit? No ihan oikein. Ei vittu, jätkä on pro. Vittu. Oikein vittu poliisi. Vittu tässä. Mitä? Tuolla on vittu. Herman, muista. Herman eka kertaa maistaa ES. Miltä maistuu? Ihan mitä. Joo. No Jari on juonut jo ISS. Tää on ehkä paras roski CS ikinä. Paras. 100/100. Jäikö sinne vielä? Joikö sä yköisellä? Sanoisinko, että... Herman, hengitä. Herman. Hei, pysyykö se pystyssä varmasti? Herman. Hei, soita ambulanssi!